Namaste! Moi vaan kaikille! Tänään mä halusin jakaa mun ajatuksia vähän joogasta. Elikkäs oma joogan tieni on kulkenut vähän monen mutkan kautta tähän päivään. Mä itse kokeilin joogaa ensimmäistä kertaa joskus 16-vuotiaana. Silloin se ei vielä ihan kolahtanut. Oli työväenopisto hatha-joogassa. Lähinnä mummoja oli siellä seurana ja niillä oli semmoset räsymatot mukana ja mä koin, että mä oon ihan väärässä paikassa. Sitten aina silloin tällöin osallistuin joogatunneille, mutta jokapäiväiseksi harjoittamiseksi se asettui vasta pari vuotta sitten noin. Ja silloin mä löysin semmoisen joogalajin kuin kundaliini-jooga. Ja mä koin, että se oli mulle tosi oman tuntunen ja se oli helppo laittaa arkeen. Kundaliini-joogassa on erilaisia sarjoja, niitä kutsutaan krioiksi. Niitä on tosi monta, varmaan satoja, jopa 1000 erilaista sarjaa, joiden avulla pyritään vaikuttamaan kehon ja mielen parantumiseen ja paranemiseen ja ylläpitämään terveyttä. Kundaliini-joogassa ne kriat voi olla hyvinkin lyhyitä, ihan muutamia minuutteja tai sitten useimman tunnin kestoisia. Jotenka sieltä löytyy tällaiselle ihmiselle, joka ei ole hirveästi tykkää toistaa samaa rutiinia, niin itse olen kokenut, että sieltä voi valita aina erilaiset, vaikka joka päivä voi tehdä erilaisen krian tai sitten halutessaan tehdä samaa. Nyt mä oon parhaimpina päivinä tehnyt useamman kerran päivässä krian, eli aamulla semmoisen energisoivan ja päivällä joko voimaa lisäävän tai sitten illemmalla jonkun rauhoittavan. Mä teen niitä YouTuben kanssa ja nyt nykyisin kun voi ottaa laitteet mihin vaan, niin mä oon nyt tehnyt niitä pihalla ja täällä metsässä niitä joogaharjoituksia sitten puhelimella tai iPadilla katsonut YouTubesta. Mä itse tykkään, että on ohjattu jooga. Jotenkin helpompi, sitten ei tarvitse itse muistella, että missä järjestyksessä kriat menee ja niitä aikoja, kun se aina tehdään tiettyä aikaa, tiettyä liikettä. Mutta tämän videon tarkoituksena oli jakaa vähän ajatuksia ja inspiroida teitä muitakin siihen, että jooga on sellainen laji, että kun löytää omaansa, minkälaista tykkää tehdä, niin ei tarvitse välttämättä mennä joogasaleille. Pärjää ihan hyvin itsekseen omien harjoitustensa kanssa. YouTubessa on tosi paljon ilmaisia joogia ja sitten on myös paljon erilaisilta ohjaajilta erilaisia maksullisia palveluita. Joten suosittelen kaikille, koska nytkin kun kerrostaloasunnosta tulee tänne metsään, niin yhtäkkiä onkin tosi erilainen ympäristö tehdä noita harjoituksia. Tämmönen metsäjoogasali. Jeps. Mutta menkäähän ulos joogaamaan. Palataan juttuun. Moikka!